Kukkuu apinalauma. Mitä? Videokamera kuvaa. Videokuvaa. Joo. Kuvaa. Otit sä niistä perroista siis kuoria pois, no et tietenkään. En, kun kuorin ne päivinä. Täytyy laittaa kuorin ne päivinä. Ne täytyy antaa paikkaa. Se on kyllä Hei, vittu, sulla on väärä levy päällä. Tää? Sulla on takalevy päällä. No, takalevylle sitten ne. En minä tiedä. No, nää tuli tänne kylään, mutta... Ei se ole edes päissää käviä. Vittu, kunhan vähinkään. Mitähän on? Montas perunaa se sinne vittu pilkkoa sitten? 7. Aha. No siinä sitten riittäähän ruokaa. Ota nyt siellä sitten niitä lihapullia ja sipulia voit leikata tosta noin ja valonkin voi laittaa päälle. Eikö se ollut Täp! Etumainen levy. Ei taisi olla tapimainen. No mä luulen, että mä tein. No joo, okei. Ei mitään, ne saa petut jos siellä on. Ei, mutta ne on paistettu, ne on keitetty jo, että sinne voi heittää lihapullia ja... Ne saa olla siellä murauvassa. Niin, mutta heitätkö jääkaapista lihapullia? Joo, toi lähtiä. Ei joku lihapullia nyt. Okei. Lihapullia. Ja herkkusieniä. Herkkusieniä. Ei ne siinä oo. Ja makkaraa. Mm. Tehdään ne sellaista soosia. Eikö se... Laita hyvä. Pitää laittaa kolmas, niin joka on kohti kärvähtää. Ihan sama mulle. Kana. Lihapyöri. Ne voit puolittaa siinä vaiheessa, kun laitat tuota noin ne tonne. Nää on lihapyöri. No, joo. Ei, en mä nyt raakana rupea syömään. Raakana. Kypsihän ne on, mutta... Hän mennä. Eikö se ollut sit puukauhaa ollenkaan? Ei. No mihin se on kadonnut? Heidän nyt sinne vähän saatana lihapullia sekaan ja noita... Tai vittu syöt sitten, syöt vaan niitä petkiä perunoita, että sä laita mitään sinne sekaan. Ai vittu, on hyvä. No ne on hyviä. Ne on valmiiksi keitettyjä, et ei niitä tarvi paistaa hei tuntia, niinku yleensä sä oot tehnyt. Joo, ootas nyt. Mm. Mitähän mä oon tekemässä? En mä tiiä. Suolaa, oot sä laittanut suolaa? En tiiä yhtään. En minäkään. Mitähän väliä ei? Lihapulleroita laitat sinne pannulle. Leikkaa puoliksi ne. Totta kai. Ota ne kaikki sieltä, mitä tulee. Juu. Niin tota noin... Halkaset ne kerran ja lyöt sinne sekaan. Jätkä syö kuormasta. Kaikkia pullia syö. Ai. Mullakin on suolarakei. Tällaisia merisuolaa apteekissa neuvovat, kun on tullut satanan sellaisia kramppeja tulee sormiin ja jalkoihin, niin tota noin, että merisuolan rakeet tota noin, kielen alle muutama sellainen, niin aina välillä, niin se auttaa. No, mitä? Voi ollakin. Laita sen lihapullat sinne ja leikkaa sipuli sinne. Ei nuo perunat tarvi, kun ne on keitettyjä jo. Älä hättäile. En minä hättäile. Leikkaa siinä... Kohta saadaan lihapulskaa. Niin saamme. Kyllä mä sen tiedän. Ei mennä nyt ota sitä raakaa, mä kuvaan sitä. No, no.
Täällä on iltakokkailut. No. Täällä lähti katsoa kymppiuutisia tietä. Tää ei oo näitä te kokkailemaan. Et sä tykkää herkkusienistä? Minä tykkään vaiheesta. Minä tykkään vaiheesta. No ne niin pitää kipata tonne sitten sinne sekaan. Kyllä kun nää menee kaikki sekaan. Niin muuten menee. On siellä se puulastakin jossain. Mitä? Puulasta. Mutta laita nyt tasaisesti sinne, niin laita kansi päälle. Laita se suolaa pernoihin. Laita. Ei siellä ole edes sipuliakaan vielä. Oho, siellä on kaikki. No niin, hyvä juttu. Ja hyvä. Perkele, kun tässä jompikumpi meistä on kännissä. No, saattaa olla, että mulla on kummatkin. En mä oo. Mä join aamulla pullon viinaa ja nyt mä oon kiljuun. Tuo on meillä ainakin maistia, jos ottaa tästä. Eikä muuten juurikaan enää käsi tärise niin kuin niissä. Aamulla. Pistä kansi päälle. Paina ne perunat sinne alemmaksi, mitä siinä on. Sekoitat vähän kansi päälle. Kolmosella se levy on nyt. Niin jättää muivaan niin sinne. Ei toi mikään hyvä aika ollut, saatan. Ai toi äskene. Ei toi aika. Vittu, kun sun lihapullat ja kaikki on tässä. Vittu, kun oli kuuma paikka. Mitä? Niin tuolla. On lihapullat on siellä. Osa. Kota lihapullo. En minä nyt syö, kun vaistat. Pistä kansi päälle ja jätä muimaa. Lyö littuun niitä, että se kansi sopii siihen. No se täytyy antaa muhion vähän aikaa. Legendaarinen kansi. Eiköhän ne siellä lepää. No, vittu, mä olin niin satana kännissä. Älä! Mistä sä tulit känniin? No kun mä en oikein tiiä. No en mäkään. Oot sä jonut kiljuu? No olen mä nyt vähän tänään. Käyväks hyvin päähän? Se on muuten, se on taivaan tosi. Että tänne yhdenkään vitu turkkilaisen. Vittu, turha tulla vittu mossuttaan yhtään helvetin mitään. No ei niitä onneksi parasölle tuu, toivottavasti. Lähtee, mutta arvipitu on sama. Tasan tarkkaan. Se on aivan saatana vitun sama. No niin, jonekin tekee ruokaa. Se on morjens. Ja